Siinä on vaimolla seuraava. Hiottava ja maalattava. Akselin veen pois tuosta ja jaa, ne tuet täytyy vielä laittaa. Sitten tätä puolta on tässä tyhjennellyt ja vielä siinä on. Sitten kun saat tuon pöydän tuosta pois, niin sitten tuo siirtyy taas takaisin paikallensa. Eli nuo putketkin saisi tuota ottaa pois. Grilli nyt jää siihen vielä. Tässä grillaillaan välillä. Mutta on tässä vielä. Joo, vähän tilapula alkaa olemaan, mutta tuolla kompurahuoneessa on tarkoitus se puukaappi poistaa ja se vie niin kamalasti tilaa sieltä. Täytyy vaan sitten naulakko laittaa tuonne sinne, mistä sitten voi koota työvaatteet. Sinne saa sitten vielä hitsauslaitteet ja tuon kärryn tuosta ja tuo laatikko nostimme lisäosaa ja semmoista, mitä tässä ei jatkuvasti tarvitse, niin saa sinne sitten varastoida ne. Jostain on vasta luovuttava, se kaappi on niin kamala kyllä. Mutta joo. Tämän pistetään tietysti pressuun ja varastoidaan ulos sitten ja katsotaan joskus sitten, jos sinne tulee. Sitä konttia ollaan kovasti haaveiltu jo monta vuotta, mutta eihän niitäkään ilmoitteeksi saa. Joo. Täällä on suojaukset menossa. Tää nyt ei mennytkään ihan putkeen. Se ei aina mene niin kuin haluaa. Ei todella. Siinä sitä harjoitusta tulee. Hän on niin kuuma. Pitkä työpäivä on ollut tänään. Täällä on nyt tuet. Tukia riittävästi, ettei tunnu siltä, että tippuuko varpaille. Mitäs siellä nyt on? 4 pukkia ja sitten noita 4 noita säädettäviä apujalkoja, tukia, mitä nyt onkaan. Ei ole kamasti kuormaa kestä, mutta kuitenkin jakaa vähän kuormaa. Yksi asia niin tässä on vähän mietityttänyt. Speksejä olin kyllä kattonut, mutta niin nämä renkaat. Vannehan sopii, mutta tämä rengas on melkoisen iso niin kuin profiililtaan, niin riittääkö meidän rengaskoneet? Täytyisi melkein testata tuossa. Sovittaa paikalle ja katsoa, mahtuuko ne. Vahva epäilys on, että ei onnistu, mutta tätä kartio tuossa jo aikaisemmin testattiin, niin se vielä menee tuohon. Sen mukaan pitäisi riittää, mutta
Saas nää. Jaksaako tätä nostaakaan? Jaha. Tässä näyttää. Nyt jotain hölmää. Täytyy vielä katsoa ja miettiä, mikä tässä on hassua. No niin. Eli tämmöinen ongelma. Tämä kyllä täällä riittää tuota keskittämiseen, mutta tämä tulee läpitettävä. Semmoinen ongelma on. Täytyy katsoa, että onko, löytyykö tähän semmoista sarjaa näille. Ei ollut. Iso reikä sille sitten. Tietysti kun tämä olisi. Täytyy käydä piltelua. Katsoa se levittää tuo asia. Sitten pois. Tiellä. Anni. Siellä. Mitä siellä on? Täällä. Niin, onko siellä? Mitä täällä? On onko täällä valmiin? Että huomenna hionta ja maala. Juu. Nyt on suojattu mangeetit ja peili ja lasit ja kun näitä laseja ei varmaan saa mistään enää. Saa. Meinaatko tuota väriä? Mutta ei niitä ei sotkeet tuota tarvitse. Hei niin. Mä pääsen helpommalla kuin sotki. Tää on vaan tässä, täytyy olla varovainen, että tätä hioo. Mm. En mä tiedä tarviiks tätä kuin ihan pikkusen vaan tosta. Mm. Mä nyt ihmettelen tuota. Mutta katsotaanpa nyt sitten, sopiiko tähän. Tähänkään. On se tässä kuin juuri ja juuri, mutta sitten tuo. Miten hän kuulee nyt niin? Päästyppö. Niin, mä kokeilen tätä. Mä en se jaksais nostaa. Mä jaksaa tätä. Ei jaksa yksi. Ei kun tietenkin hanskatkin voisi vaihtaa, mutta ei niissä ole mitään jäljellä kohta. Joo, ei ole. Elikkä jahka me saadaan renkaat siihen. Niin. Kun saisi vanteilta edes pois, niin sekin on.
Ja se tonne menee, mutta... Katsotaan. Onko se? Tuolta on. Kädellä täytyy kokeilla, että onko me siellä paikalla. On. Kyllä ne taitaa olla. On ne paikalla, mutta... Tietysti tää on nyt vähän pulleen vielä, kun täällä on ilmaa, mutta... Niin. Missä se kamera? Mutta täytyykö on... nämä renkaat nyt saada alle vielä? Täytyy. Ei. Jos ulos joutuu, ei, ei ole. Ei, tätä, ei näitä renkaita. No niin. Siellä on ne pienemmät. Elikkä nämä voi ottaa jo pois, jos ne vaan saadaan. No, mutta tota... Tasapainotuskoneen kanssa, mutta tämä on ongelma, se on ihan selvä asia. Mutta sekin auttaa, kun me saadaan ne pois, niin me saadaan käsiteltyä nämä vanteet. Vai hommataanko siihen joku? Mun mielestä nämä on aika hyvän näköisiä. Speksien mukaan tämä rengas koko vielä pitäisi tässä toimia, mutta... Mutta täytyypä tutkia. Joo. Kyllä se siinä varmaan, riittääkö tämän vääntöteho sitten siinä, niin sitä minä en tiedä. Varpaa kyllä hihna lyömä tyhjää. En rupea nyt vielä testaamaan sitä. Mistä sitä? Kun nyt ainakin selvä ongelma tuli, että tuo ei onnistu. Ei se meidän maailmaa kaada, jos me käydään se, näin sitten. Kyllä se kaataa, se ei ole enää itse tehty. On se itse tehty, kun mennään sinne ja sanotaan, että me halutaan itseänä laittaa, että saadaanko me lainata teidän rengaskoneita. Tarjotaan kahvipaketti, kun se on niin kallista nykyään tuo kahvikin. Se on hyvä lahjus. Joo, ei tässä nyt ollutkaan niin hyvä juttu. Mä luulin, että toi ei ole mikään ongelma, eikä tuokaan, mutta tuo voi olla, että se on semmoinen, että... Katsotaan nyt, mitä sieltä piltemasta, jos sieltä löytyisi. No, täältä ainakin vähän saisi lekoa.